Ja tervetuloa tänne Rokkareiden itsenäisyyspäivän järjestysnumerossa kolmannen illan tuottojen luovutustilaisuuteen. Oikeastaan tämä Rokkareiden itsenäisyyspäivän vastaanotto tänä vuonna yhdistettiin tällaiseen loistavaan tempauskampanjaan, jossa kunnianhimoisena ajatuksena oli, että kerätään jokaiselle Suur-Kouvolan ekaluokkalaiselle lapselle veteraanit heijastin. Ja näitä oppilaita Kouvolassa ekaluokkalaisia on tällä hetkellä 835, ja 10 euroa maksaa per heijastin. Niin tämä summa, mikä otettiin tavoitteeksi, niin oli 8350 euroa. Tarkoitus oli kerätä tämä kouvolalaisilta yrityksiltä, yhteistyökumppaneilta ja sitten eilisessä Rokkareiden itsenäisyyspäivän vastaanotossa lipputulot ja tarjoilijoiden tipit ja kaikki mitä saatiin, niin lisättiin tähän summaan, mikä tullaan tänään Kymenlaakson sotaveteraanipiiri ry:lle luovuttamaan. Pääasiallinen tavoite kuitenkin oli herättää ja on herättää keskustelua näiden meidän kunniakansalaisten nykyisestä tilasta ja heidän vanhuuspäiviä varjostavista epäkohdista ja samalla viedä veteraanien perintöä eteenpäin. Oli muutama erilainen tyyli tai tapa näillä yrityksillä osallistua tähän kampanjaan. Yksi oli, mikä oli melko suosittu, niin oli ikään kuin tällaisia kummikouluja. Yli 500 euroa kun lahjoitti, niin sai kummikoulun ja tälle kummikoululle ikään kuin kustansi sitten nämä heidän ekaluokkalaisten heijastimet. Ja tällaisia kummikouluja saatiin, kun Voikkaan koulu, sinne veteraaniheijastimet osti Mika Honkanen Oy, Pilkan koululle Jekira Oy, Korjan koululle Elimäen liikennekoulu, Eskolanmäen koululle K-Supermarket Kankaro ja Saviniemen koululle Myllykosken apteekki. Annetaan aplodit näille. Sitten muuta lahjoituksia ja muun kokoisia lahjoituksia ja hyvin merkittäviäkin lahjoituksia tuli, mutta ilman näitä kummikouluja seuraavilta kouvolalaisilta yrittäjiltä. Valkealan Painokarelia, Kymdata Oy, Bar Cafe Columbia, Ravintola Holvi, Beauty Memories, Kymen Kirvesmiehet, Kuljetus I. Saukkonen, Lisäpalvelut Oy, Arkkitehtitoimisto Planssi, Hirvelän hoivakoti, Suomen S-asunnot, Ritarin kukka, Lounaskahvila Kulma ja Old Street Cruisers. Ja lisäksi yksityisten ihmisten lahjoituksia sekä nimettömiä lahjoituksia tuli myös. Annetaan näille myös aplodit. Joo, kiitoksia kovasti omasta puolestani House of Rockille, joka on toinen järjestäjä tässä tapahtumassa tai tässä kampanjassa. Ja toinen on tämä meidän Rockikoks ry ja siellä Ville Vähänuojan kanssa ollaan tässä puuhamiehinä oltu. Lisäksi haluan kiittää Niina Ristolaista, Anna Vähänuojaa, Marko Hämäläistä, Hanna Rimmiä, yleisöä, kuka eilen oli muun muassa paikalla. Bikers for Veterans tekee myös arvokasta työtä. Sekä kaikki, jotka on auttanut kampanjassa ja sen edetessä. Mutta suurin kiitos kuuluu kyllä veteraaneille. Joo, tosiaan Harri Lehto, eli lakiasiaintoimisto Lehto oli myöskin yksi merkittävä lahjoittaja. Itsenäisyyspäivän aattoaamuna
oltiin tästä tavoitteesta 4500 euroa jäljessä ja hirmuisen loppukirja todella hyvin onnistuneen eilisen illan jälkeen ei ihan osuttu tavoitteeseen, vaan mentiin 96 euroa yli, joten Kymenlaakson sotaveteraanipiirille nyt luovutettava summa on 8 436 euroa ja 40 senttiä. Kampanja toki jatkuu tästä vielä eteenpäin ja tästä nyt on saatu heijastimet maksettua ja tästä sellainen jo tästä heijastinkampanjasta noin 6-7 tuhatta menee Kouvolan sotaveteraanien itsenäisen asumisen tukemiseen ja esimerkiksi niin kuin lumitöihin ja siivouspalveluihin ja näin. Heijastimet ekaluokkalaiset tulee saamaan joulujuhlapäivänä 21.12. omilla koulullaan. Nyt pyydän Hanna Rimmiä House of Rockin puolesta tulevan kanssani luovuttamaan sekin Kymenlaakson sotaveteraanipiirin toiminnanjohtajalle Toivo Hartikaiselle. Eli 8 436 euroa ja 40 senttiä saatiin kasaan. Joo, arvoisat veteraanit, hyvä yleisö, parhaat kiitokset tästä keräyksestä, minkä te olette saaneet aikaiseksi. Tuossa Ville sanoi, että tämä luovutetaan Kymenlaakson sotaveteraanipiirille, mutta sitä kautta nimenomaan Kouvolan sotaveteraaneille. Ja sanoisin, että tällä pystytään noin 200 tuntia tekemään kotona siivoustöitä ja tällaisia kotiapuja eri muodossa. Arvostan erittäin paljon tätä teidän työtänne ja saavutustanne. Ja tämä on osoitus myöskin siitä, että kyllä nuoriso osaa myöskin arvostaa veteraaneja. Ja parasta perinteen siirtoa on myöskin se, niin kuin Ville tuossa jo kertoikin, että me luovutetaan aikanaan sitten nämä heijastimet koulujen ekaluokkalaisille. Ne on valmiiksi pussitettu ja tämä kuoro on muun muassa tuolla Vahteron koululla silloin 21. päivän mukana, jolla on tämmöinen päätapahtuma sitten tässä luovutustilaisuudessa. Tämä on jo tosiaan 3. kerta ja tämän jälkeen tämä tuotto, minkä te olette saaneet kaikkiaan kasattua, on noin 20 000. Tämä on kyllä aplodien arvoinen suoritus. Kiitos vielä kerran. Ja kuoron ei tarvitse pelätä, minä en tule teidän laulujolle millään tavalla sotkemaan. Minä annan tämän laulupuolen tälle ammattiporukalle.